Tässä olisi 10 neliöinen tila, että miltä se näyttäisi, mahtuuko sun tavarat tähän tilaan. Kato, että miten sun on päästä niistä pois, et sitten. Oikeastaan tarvii ihan tuolla. Vituttaa ihan koko juttu. Minä olen kyllä sitä mieltä, että itse täytyy ajatella, että mitä tarvii niin kuin onnellisuuden mitta. Eikä ne tavarat sitä elämää tee. Pyörii ostamatta.